Mutta 7. luukku. Avataan. Avataan. Mä olin taas, mä en jaksa rahoittaa laatikkoa mukaan, niin mulla on pussissa. Onko se aina yllätys? On. Kola. Mä voin lukea ensi viikolla. Aha. Kannattaa kaivaa siitä, missä seisoo, sanoi Eskolan Antti. Ilahtuu kepukka ja nappaa tossujensa alta tutunoloisen ruutupaperin. Nokian Panimo, havainnot 1991, 2019 ja täydennystoiveet vuodelle 2020 lukee otsikossa ja näin on kepukka valmis hommiin. Nyt laatikko on vanhentunut kun... Niin no, mulla on vaniljakokis. Hyi. Mulla on keisari Sauvin Sour. Nelson Sauvin Single Hop Sour Ale. Gluteeniton. Tää maistuu ihan vaniljakolalle. On hyvä. Sä veet tuohon luukun. Niin ven. Tää peittää, että mä pääsen kurkkimaan, koska mä oon kiltti, niin mä saan paljon lahjoja. Niin varma. Tää ei ole yhtään niin väkevä kuin muut soorit. Tässä on vähän semmonen eri makuvivahde kuin normi vaniljakokiksessa, niin kuin Coca-Cola vaniljassa. Single Hop Sour. Yhtä humalaa vaan käytetty. Mä en tiedä, onko tässä hedelmiä kuule ollenkaan, kun ei ainakaan hedelmöityä, enkä mä en maista tässä yhtään niinku mitään tiettyä humalaa, mutta sehän on vaan hyvä. Tiettyä humalaa, tiettyä hedelmää. Oh. Ja sourit aloittaa mulle yleensä, että mulla alkaa niinku toi sydäneritys tulee niinku... Sä rupeat siis kuolaamaan. Joo. Kun on niin kilpeitä. Niin. Mutta tässä ei oo sitä. Ai vitsi, tää on kyllä hyvä. Tää on tosi hyvä. Niin, mä vien mun kalenterin joka sauva. Tölkkiin kevyempänä. Näin olemme saapuneet uuteen viikkoon, uusiin kujeisiin. Mika ei enää päivystä ja minä olen Kokkolassa tämän viikon töissä. Saunan lämmitykseen, niin... Sen takia minulla on sitä itse laatikkoa mukana, on myös kivoja paperipusseja. Mä avaan nyt tän luukun. Johon tänään aamulla suliin oluet, etten näy mitä on tulossa. Limoncello Spritz 4.0 sitruuna ja sooda. Elikkä ei ole olutta, mutta josko Mika saisi sitten oluen tänään. Olisiko mun vuoro lukea? No, kuten juuri sanoin, niin mulla ei ole mukana sitä kalenteria, niin se on sun vuoro lukea. Jaan Sibeliuksen päivän tunnelmissa kepukka lähtee Valse Tristea Vihellellen taipaleelle, joka silmämääräisesti mitaten on tonttumetreissä 250 kilometriä, keskikokoisen ihmisen mitoissa 25 metriä, laiskiaisen 3 tuntia 15 minuuttia. Ja mulle tuli Keisari Lager. Eli erittäin oivallinen saunan lämmitysjuoma. Tää on ihan siis tikkarin makuinen. Kivan raikas. Sitruuna tikkari, kun vetäis. Sano Mika, onko sä tyhmä? Kyllä. Maistuu melko kultaselle. Eli ei muuta kuin puita ja kutosta. Mulla ei oo tähän väliin muuta lisättävää. No niin, Jesse, mennään suihkuun. Ysien heitto. Meksikana! Mäpäs lukasen tän teille nyt vielä. Koska tonttuaskel on varsin vetävä, saapuu kepukka Panimon pääovelle siinä aamu 6 haminoilla.
Myymälä avataan kello 12. Lukee kepukka ovesta ja pohtii, mikä nyt neuvoksi. Sisälle on päästävä. Työ odottaa tekijäänsä. Lagerana. Dagen efter 9. Oi. Mexican Lager. Tykkään tästä kuvastakin. Let's katsotaan. Ui! Erittäin maukasta. Komppaan edellistä, että hyvää on. Mutta sanon vähän enemmän, koska ymmärrän jotain asioista ylipäätään, mutta Ollista etenkin. Katsotaan ensin tuolta Valtaa Pilsner. Maissijuutalle myyni laitettiin kyllä. Ja huomaa, joo, Amarilla on yllättäen. On väkevämpi kuin tämmönen meidän eurooppalainen laager. Ei prosenteissa on aina ollaan itse asiassa hyvinkin samoissa, mutta maullisesti niin kuin paljon vahvempi kuin perus Eurospiska Lager. Katsotaan, alkaa tulee ruokkia vähän Kokkolassa on näin pari päivää. Päivä käyntiin.